Olemme lähestymässä tässä psalmien kolmannen kokoelman loppua. Ja voisi sanoa, että vasta nyt Pyhä Henki on jättänyt tuon toisen adventin ja milleniumin teeman taakseen. Pääsääntöisesti muissa psalmeissa aina tähän asti ollut. Tässä kokoelmassa viimeinen psalmi menee suoraan tuonne Jeesuksen Kristuksen paluuseen hallitsemaan näkyvällä tavalla maan päällä Jerusalemissa Daavidin valtaistuimella. Tässä lyhyesti käymme kuitenkin läpi kolmea tällaista, voisiko sanoa, tapahtumaa, persoonaa. Ensinnäkin Jeesusta Kristusta itseään, hänen kärsimystään, kuolemaansa, hautaamistaan ja ylösnousemustaan, jotka myös on mainittu Raamatun mukaan 1 Korinttolaiset 15, mikä on myös tärkeä viittaus itse kunkin pelastumiseen Raamatun mukaan, eli minkälaista Jeesuksesta Kristuksesta on kysymys, eli minkälainen Jeesus Kristus on meidän pelastajamme. Juutalaistahdistuksen ajassa on toisena, voisi sanoa, ja kolmantena, kuka tahansa pyhä, joka on syvässä ahdistuksessa ja elämänsä loppusuoralla. Laulu tai psalmi Koorahin pojille, päämuusikolle Mahalat Leanitille, esrahilaiselle Heeman Maskilille. Oi Herra pelastukseni, olen huutanut päivin ja öin edessäsi. Tulkoon rukoukseni eteesi, kallista korvasi huudolleni, sillä sieluni on täynnä vaivaa ja elämäni vetää lähelle hautaa. Minut luetaan niiden joukkoon, jotka menevät alas kuiluun. Olen kuin mies, jolla ei ole voimia. Avoimena kuolleiden keskellä, kuin surmattu, joka makaa haudassa, jota et enää muista, ja he ovat erotetut kädestäsi. Sinä olet laskenut minut alimpaan kuiluun, pimeyteen, syvyydessä. Vihasi painaa kovasti päälläni, ja sinä olet vaivannut minua kaikilla aalloillasi, Sela. Sinä olet karkottanut tuttavani minusta kauas. Sinä olet tehnyt minut kauhistukseksi heille. Olen suljettu sisään, enkä pääse ulos. Silmäni suree kurjuuden tähden. Herra, olen huutanut päivisin puoleesi. Olen ojentanut käteni puoleesi. Näytätkö ihmeitä kuolleille? Nousevatko kuolleet ja ylistävät sinua, Sela? Julistetaanko hyvyyttäsi haudassa tai uskollisuuttasi perikadossa? Tunnetaanko sinun ihmeesi pimeässä ja sinun vanhurskautesi unohduksen maassa? Mutta sinun puoleesi olen huutanut, oi Herra, ja aamulla tulee rukoukseni sinun eteesi. Herra, miksi heität pois sieluni? Miksi kätket kasvosi minulta? Olen kurja ja valmis kuolemaan hamasta nuoruudestani. Samalla kun kärsin kauhujasi, olen hämmentynyt. Sinun ankara vihasi kulkee ylitseni. Sinun kauhusi ovat tuhonneet minut. Ne saartoivat minut päivittäin kuin vesi. Ne yhdessä ympäröivät minua. Rakkaan ja ystäväni, olet laittanut kauas minusta ja minun tuttavani pimeyteen. Tämä psalmi mainitaan Heeman esrahilaisen tekemäksi. Tämä on tuo sama Heeman, joka on tuossa ensimmäinen kuningasten kirja luku 4 ja 31 mainittuna. Hän oli koohatilainen, kun taas Eetan oli meerarilainen. Ensimmäinen aikakirja luku 6 ja 44. Tämä tarkoittaa, etteivät he olleet veljiä. Katso vaikka myös tuo ensimmäinen aikakirja luku 2 ja 6. Psalmi tarkoittaa tuollaista Mahalat Leannot, eli mitä tulee tämmöistä tuskien, kärsimysten sairauteen. Tuo kärsimysten ihminen tässä, hänen tilansa on kriittinen. Häntä kuvataan ihmisenä, joka on kuolemassa parantumattomaan tautiin tai vankiin, joka joutuu kestämään kidutusta
tai ihmiseen, joka on heitetty tuommoiseen elämän tunkioon jonnekin luolaan. Ja tässä ei todellakaan ole kyse niinkin hatarista asioista kuin siitä, miten saat maksettua autosi, asuntosi, veneesi, opintolainasi tai jotain muuta. Tai maksettua bensat tai sähköt ja vedet. Kuinka tulet toimeen anoppisi kanssa. Kuinka pystyt parhaiten hoitamaan aviosuhteesi mieheen tai vaimoosi. Tai jos sinulla on jotain psyykkisiä tai somaattisia, fyysisiä vaivoja. Tässä syntinen on kauhistuttavissa olosuhteissa. Jakeessa yksi hän huutaa päivin ja öin. Jakeessa kolme hänen elämänsä vetää lähelle hautaa. Jakeessa neljä hänet on jo haudattu, ainakin sen suhteen, mitä tulee hänen ystäviinsä. Eli niitä yhteyksiä ei enää ole. Monelle käy näin, valitettavasti. Suomikin on yksi sellainen maa, jossa on paljon erityisesti yksinäisiä vanhuksia ja monella yksinäisyyttä muutenkin. Hän on maan alla pimeydessä ja Jumalan viha lepää hänen päällään, jakeessa 6-8. Tuo sela, toinen tulemus. Hän kuvaa sitä tässä muiden asioiden ohella, mitä tulee Israelin tilaan Danielin 70 viikon aikana myöskin. Huomaa, kuinka monet näistä sanoista viittaavat Jeesukseen Kristukseen, joka kantoi meidän syntimme, ottaen Jumalan vihan huomaansa ja sitten laskeutuen alas helvettiin sen jälkeen, kun oli laitettu hautaan. Katso jakeet 2, 4, 6 ja 7 erityisesti. Huomaa erityisesti tuo suuri syvyys jakeessa 6, joka kuvastaa tuollaista hukkumista ja joka kuvastaa tuollaista Jumalan vihaa, joka on kaadettu syntisen päälle. Hänet oli pelastettu kuolemasta, hebrealaiset luku 5 ja 7, kun hän uhrasi rukouksia ja anomuksia suurella itkulla ja kyynelillä. Ei ole epäilystäkään siitä, etteikö tässä olisi messiaanista viittausta ensimmäiseen adventtiin silloin, kun Herra Jeesus Kristus tuli ensimmäisen kerran maan päälle. Ja jos koskaan kenelläkään, joka todistaa tai saarnaa jotain Kristuksesta, on mahdollisuus tehdä viittaus ensimmäiseen adventtiin, mitä tulee psalmeihin, niin se on nimenomaan tässä. Psalmistia verrataan tässä ihmiseen, joka on ensinnäkin vankilassa, eikä voi päästä pois. Toiseksi hän on kuolemassa ja siihen sitten jäämässä. Kolmanneksi nuo, jotka voisivat häntä auttaa, ovat poissa kaikesta kontaktista ja yhteydenpidosta hänen kanssaan. Ahdistus on saavuttanut jo kriittiset määränsä. Usko tervehtii kutakin uutta päivää rukouksella, huolimatta siitä faktasta, että hän on täysin hämmästyksissään. Tuo tilanne saa aikaan sen, että tämä väsymätön rukous on hyvin yleistä, mitä tulee hänen tähän ahdistuselämäänsä ja joka tulee päättymään kuolemaan. Hän valittaa Jumalan vihasta, ystäviensä vieraantumisesta ja hänen katkerasta henkilökohtaisesta ahdistuksestaan. Hänestä tuntuu, että Herra ei enää muista häntä. Hänen pyyntönsä tulevat entistä heikommiksi, aina kunakin huutona. Hän ei lopulta enää tee enempää pyyntöjä, jätä pyyntöjä Herralle, vaan jättää hänen taakkansa Herralle.
Hänen huolien täyttämänsä sielu, heikko sielunsa, hauras sielunsa. Varmaan Heeman tunsi, että Jumala oli lyönyt häntä kuolettavasti ja jättänyt hänet ruumiiden sekaan, epäillen olevansa hyvin saastainen. Psalmisti oli tässä, kokee tässä olevansa rangaistu väkensä taholta. Epäilykset siitä, että Jumala osoittaisi armonsa kirkkautta niille, jotka ovat haudassa, jääden lepäämään turman syvyyksiin, jossa ei ole auringon säteen valoa, ei toivoa, jotka voisivat koskaan sinne tulla. Ei Kristusta, ei Kristuksen kärsimystä, ei yhteyttä muihin messiaanisiin psalmeihin. Mutta mitä tulee tuohon Heemaniin, niin hän ei ollut koskaan elämässään tuossa tilassa, mitä tuossa kuvataan. Eikä ollut Daavid, eikä ollut Aasaf, eikä Koora. Voisit ainoastaan verrata noita tilanteita albigensseihin ja valdolaisiin ja muihin sen aikaisiin uskoviin kristittyihin, joita vainottiin erityisesti katolisen kirkon taholta, joita haudattiin elävältä pimeällä keskiajalla ja joita vangittiin kaikenlaisiin maanalaisiin tunkioihin ja luoliin, jotka olivat vedenpinnan alapuolella. Näin tapahtui pimeällä keskiajalla katolisen kirkon siunauksella. Lukematon määrä, voisiko sanoa oikeita kristittyjä, joita vainottiin. Aina on haluttu nähdä tietynlaiset suuret kirkot, katolinen kirkko, viralliset kirkot, luterilainen kirkko ynnä muu jotenkin kristittyjä kristillisyyden tämmöisenä esikuvana ja kaikkea. Ne ovat monta kertaa kaikkea muuta. Sakramenttipalvontaa, epäjumalan palvontaa, kaikenlaista muuta. Ne, jotka ovat heitä kehdanneet keskiajalla arvostella, katolista kirkkoa nyt siis erityisesti, niin ovat joutuneet kärsimään maksamaan siitä kovan hinnan, jos ovat oikeasti halunneet mennä Raamatun kanssa eteenpäin Jumalan asioissa, jotka olivat oikeasti niitä kristittyjä. Pimeä keskiaika oli todella aikaa, jossa tapettiin ja kidutettiin valtava määrä kristittyjä, joista historia yleensä ei kovin paljon mainitse. Monien muiden ohella. Tapettiin siis monien muiden ohella. Ihminen, joka on tuollaisissa ahdistuksissa, ei voi saada oikeudenkäyntiä, ei lakimiestä, ei ole lääkäriä hoitamaan hänen tautejaan ja haavojaan. Itse asiassa hän kuolee nälkään, pimeydessä. Hänen rukouksensa jäävät tuonne kattoon ja seiniin, ja jakeet 1, 9 ja 13, eikä niihin vastata. Ranskassa, muuallakin, mutta Ranskassa vuonna 1200 ja 1200-1300 luvuilla he muun muassa työnsivät kristittyjä tuollaisiin maanalaisiin luoliin, jotka oli muotoiltu kuin tuollainen uunin piippu, tai tuollainen, niin kuin sanotaan, uunin piipusta, kun on tullut uuniin alas, niin tämmöinen vähän niin kuin piipusta työnnetty alas jonnekin tuommoiseen luolaan, voisiko sanoa, tunkioon. Ja sitten laittoivat tämmöisen betonikannen siihen päälle. Nuo uhrit putosivat 6-10 metriä alas tuollaiseen ruumiskasan päälle ja joutuivat olemaan siellä sitten näiden kuoleiden ruumiiden seassa täydellisessä pimeydessä. Ei mitään valoa tulossa mistään suunnasta. Siellä he mätänivät mätänevien ruumiiden kanssa, ilman mitään mahdollisuutta
saada mitään apua mistään päin ollenkaan. Heidän rukoukset eivät saaneet aikaan mitään. Tämä oli vain yksi monista tavoista, mitä kauheuksia ja julmuuksia kristityille on tehty. Mutta nämä eivät ole hirvittävästi historian kirjoissa monien muiden kärsimysten ja vääryyksien ohella päässeet niinkään pinnalle. Se ei ole koskaan ollut mitenkään muodissa. Ja siitä ehkä ei ole saanut niin paljon maallisia pisteitä, sanotaanko maailmalta, jos on kirjoittanut historiaa kaikenlaista muusta kuin kristittyjen kymmenien miljoonien kristittyjen kärsimyksistä, muun muassa katolisen kirkon, miksei islamin ja joidenkin muiden pahuuden ja kidutuksen päästessä valtaan. Mutta tämä on sitä, mikä on tässä menossa psalmissa 88. Vaikka se on jopa vielä kauheampaa kuin tämä, kuin tässä mainittu, niin tässä, kun psalmisti puhuu, mitä tulee Kristukseen, niin hän lisää siihen Jumalan tuomion syntistä vastaan helvetissä. Katso jakeet 7 ja 16. Voit huomata saman asian valitusvirret luku 3, jakeet 1-15 ja Jobin kirja luku 30, jakeet 15-20. Sela jälleen jakeessa 10. Jakeessa on myös jotain viitteitä, voisi sanoa ahdistuksen ajan pyhiin, jotka on tapettu tuolla ilmestyskirja luku 6, jakeet 9-11 mukaisesti. Voitaisiin puhua 5 vetoomuksesta, jotka on tehty Jumalaa kohtaan, joista toivotaan rukousvastausta. Voiko kuollut ihminen puhua Jumalan hyvyydestä? Ei. Voiko ihminen puhua, kuollut ihminen puhua Jumalan uskollisuudesta? Ei. Voiko ihminen pimeydessä, katso Jobin kirja luku 10 ja 21 ja luku 17 ja 13, löytää sitä, mitä Jumala on tekemässä. Nähdä sitä, mitä Jumala on tekemässä. Ei. Voiko ihminen tietää mitään Jumalan vanhurskaudesta, jos hän pysyy haudassa? Ei. Miksi Jumalan tulisi heittää sieluni pois ja kätkeä kasvonsa minulta? Huomaa tähän erittäin tärkeä vertaus Matteus 27 luku ja 46. Jumalani, Jumalani, miksi hylkäsit minut? Huomaa jakeet 16-17. Sinun ankara vihasi kulkee ylitseni ja sinun kauhusi ovat tuhonneet minut. Ne saartoivat minut päivittäin kuin vesi. Ne yhdessä ympäröivät minua. Vertaa tätä siihen, mitä Raamattu sanoo. Hänet oli tehty synniksi meidän tähtemme, ollen tehtynä kiroukseksi meidän tähtemme, kantoi meidän syntimme omassa kehossaan puuhun. Tuo psalmi on lähes yhtä hyvä ristiinnaulitsemispsalmi kuin psalmi 22, vaikka se meneekin enemmän, voisiko sanoa yksityiskohtaisemmin, Kristuksen tällaisiin lainausmerkeissä sielun harjoituksiin Getsemaanessa ja maan, mitä tulee siihen, että hän oli maan sydämessä, Matteus 12:40, tai mitä on olla maan sydämessä. Jotkut eivät usko siihen, että kuollut ihminen tuolla alimmassa kuilussa ja kessa 6 voisi rukoilla, vaikka Raamatusta löytyy siihen hyvä esimerkki, kun Joona rukoili. Joonahan ei ole pelkästään vain valaan vatsassa, vaan hän on itse asiassa helvetissä, Joona, luku 2, jakeet 1-2. Joonan kirja on erittäin osuva kuvaus helvetistä maan sydämessä. Päivä tulee, jolloin sinäkin tulet olemaan helvetissä. Voisiko sanoa pimeyden kuilussa, tuskassa, ahdistuksessa, omassa tunkiossasi,
syntiesi seurauksena. Ilman että Jumala on saanut olla sinun pelastajasi, ilman että Herra Jeesus Kristus, hänen Golgatan verisovintonsa, olisi saanut pestä pois syntejäsi. Sinulle, joka olet pelastumaton, joka et ole Jeesuksessa Kristuksessa, koittaa tämä päivä. Sieltä ei ole takaisinpääsyä. Se ei ole joku paha uni, että ehkä tästä herää. Ei ole toista, kolmatta, neljättä, viidettä mahdollisuutta, ellei sitten halua kutsua mahdollisuudeksi sitä, kun sinut nostetaan ylös sieltä valkean valtaistuimen tuomiolle ja saat kuulla, kirjat avataan ja jokaisesta turhasta sanastakin on tehtävä tilipäivä, etteikö kaikesta muustakin, ja sinut heitetään tuliseen järveen. En kutsuisi sitä toiseksi mahdollisuudeksi, mutta kutsuisin parhaaksi mahdollisuudeksi sitä, ykkösmahdollisuudeksi sitä, mikä nyt tässä armon ajassa on sinullekin vielä tarjolla. Jumalan armo, Herra Jeesus Kristus, Golgatan verisovitus. Jumala oli Kristuksessa, sovitti maailman itsensä kanssa. Sinulla on mahdollisuus pelastua ja kannattaa tehdä se nyt, sillä nyt, katso, nyt on pelastuksen päivä, nyt on otollinen hetki. Me emme huomisesta voi mitään tietää eikä tulevaisuudesta, mitä meille tapahtuu muutamien minuuttien, tuntien, päivien, kuukausien, vuosien päästä. Mutta sen tiedän ja voin tasan tarkkaan kertoa, että olet kerran joko helvetissä tai taivaassa. Suurin osa ihmisiä on menossa helvettiin, ja jos et ole Jeesuksessa Kristuksessa, niin varmasti menet sinäkin. En sitä toivo enkä halua kenellekään, Jumala varmasti vielä vähemmän, koska Jumalan tahto on, että kaikki ihmiset tulisivat parannuksia ja pelastuisivat, ettei kukaan hukkuisi. Jumalan tahto on pelastaa, ja siksi hän on tehnyt pelastuksen valmiiksi Golgatan keskimmäisellä ristillä. Herra Jeesus Kristus sanoi, että se on täytetty, ja se on täytetty sinunkin syntiesi tähden. Hänen Golgatan verensä voi pestä pois puhtaaksi sinut kaikesta synnistä, jos vain uskot Herraan Jeesukseen Kristukseen, vastaanotat hänen pelastuksen lahjansa, hän pesee sinut puhtaaksi kaikesta synnistä. Saat olla vapaa, saat olla Jumalan lapsi, olet menossa taivaaseen ja kaikki on siltä osin todella hyvin, riippumatta siitä, miten tässä maailmassa sinulle sitten tuleekaan elämässä käymään. Onko näitä elämän luolia ja tunkijoita ja elämän ongelmia tai sitten hyvää tai huonoa, riippumatta siitä. Mutta olkoon Jumala totta ja jokainen ihminen valehtelija. Usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut. Ei ole muuta nimeä annettu pelastuaksemme tässä ajassa ja maan päällä yleensäkään tässä nyt kuin Herra Jeesus Kristus. Kaikki muut uskonnot ja väittämät, että voit pelastua jollain muulla, ovat perkeleen valhetta. Sulje niiltä korvasi. Vain yksin Jeesus. Minä olen tie, totuus ja elämä, eikä kukaan tule isän luokse, paitsi minun kauttani, sanoo Herra Jeesus Kristus, ja se pätee edelleen ja tulevaisuudessa. Aamen.